oon Kimmo Tähtivirta, teatteriopettaja ja teatteriohjaaja. Ja täällä kyseisessä paikassa Vuosaaren kesäteatterissa ohjaan tämän kesän Prokkista. Ana Yasin Galib. Ana katib min al-Iraq. Wa sha'ir. Hasal fi 'am 2019 inno hasalt 'ala manhat kitabat riwaya 'an al-ikhtilaf al-thaqafi bayna al-sharq wal-gharb. Moi, mä oon Anna. Mä oon Vuosaaren kesäteatterin hallituksen puheenjohtaja ollut pitkään ja tehnyt Vuosaaressa kesäteatteria. Minä olen Anita Viljamaa. Minä olen ollut Vuosaaren kesäteatterissa perustamisesta lähtien. No, mun nimi on Joonas Hirvelä. Mä oon teen vähän kaikenlaista taidetta ja täällä mä oon näyttelemässä. No, mä oon Kaarina Holm ja olen Eilan roolissa, joka on osastonhoitaja vanhainkodissa. Mä oon Eppu Kitula ja mä näyttelen täällä ja näyttelen teohevosta. Ja mä oon Vuokko Hirvikoski, näyttelen Tammaa nimeltä Rauha. Me ollaan nämä majakka ja perävaunu tässä näytelmässä ja toimin myös tämän produktiotuottajana. No, mun nimi on Tosha Einiö ja mä oon Vuosaaren kesäteatterissa ollut aika pitkään ja tässä näytelmässä mä esitän Marjukkaa. Eniten mua jotenkin viehättää se, että se jotenkin siinä oppii tosi paljon itsestään, kun näyttelee. Ja se niin kuin vaikuttaa kaikkiin elämäosa-alueisiin yllättäen. Tai että siinä tulee tietoisemmaksi itsestä. Ja se on tosi hauskaa myös. En mä tiedä, onkohan se itsensä ilmaisu. Että jotenkin, ja saa niin erilaisia puolia esille, että se on jotenkin tosi mielenkiintoista. Tarinoiden kertominen, tunteiden välittäminen, se, että pääsee sukeltamaan jonkun ihan toisen hahmon maailmaan. Samat, eli semmoinen tietty seikkailu jonkun toisen tyypin nahoissa tai jopa siis eläimen nahoissa, että ei ole ihan joka päivästä. Ja tietyllä tavalla siis tykkää siitä yhdessä tekemisestä. Se on tämän jutun suola. Jännittääkö lavalle meneminen? Ei yhtään. Riippuu, kyllä se välillä jännittää tosi paljonkin ja sitten joskus on sellaisia hetkiä ja päiviä, että ei jännitä yhtään. No ei oikeastaan, et voi olla, että tulee ramppikuuma sitten perjantaina. Kyllä se jännittää, joo. Täytyy myöntää, että hämmästyttävän vähän on jännittänyt. 2006 aloitettiin ja olen kaikissa näytelmissä ollut mukana siitä lähtien. Aloitin kuule 1,5 vuotta sitten improvisaatiossa. No, mä aloitin ihan joskus lapsen tuolla Tikkurilan teatterissa. No, mulla on sen verran, että tää on mun 3. kesä täällä kesäteatterissa ja sit mä oon vähän talvella tehnyt Teatteri Kultsassa nyt tästä innostuneena. Mut muuten mennään sinne ala-asteelle. Olin Mannerheimina joulunäytelmässä, niin siinä se sitten on. Mä taisin tulla Vuosaaren kesäteatteriin mukaan, oliko se 2009? Ja olen niin kuin näytellyt ekoa kertoa yli 10 vuotta sitten. Mä oon vaan ollut eri projekteissa ja niin kuin oppinut tekemällä. Niin, mä toivon, että se meidän intohimo ja yhdessä tekemisen riemu näkyy myös lavalla. Vaikka on kipeitä asioita, kauheita asioita, mutta silti se jotenkin yhdessä olemme vahvempia meininki. No voisin mä sanoa, että jos yhtään teatteri kiinnostaa, niin ei kannata pelätä, vaan rohkeasti vaan astua johonkin ryhmään mukaan ja katsoa, mitä tapahtuu. Yllätyksiä voi tulla.